Apua! Arvaa mitä mä voisin tehdä. So scary. Mä voisin ottaa Sakelta nämä kamat pois. Sitten mä voisin laittaa nämä mun... Noniin. Ei vitsi, mä oon seksikkään näköinen. Jaa. Missä me piti mennä sitä piilosta? Pintassa. Mä olin jo silleen joko sä unohit. Joo. Toisaalta mä en ois itekään muistanut, mutta... Niin. Eli pintaan. Minä Kiva, kun odotan. mun hevoset kääntyy niinku aina poikittain trailerissa. Moi. Mä näen sua vielä. Noniin. Eiks mulla ole söpöjä Saken kanssa? Tää on Tamma ja täällä on harmaat kamat ja se on niinku jätkä. Mulla on pinkit kamat! Ei sillä ole pitkiä kammoja, sillä on mustat suitset ja kukka ja rusetti ja mulla on pinkit kamat. Mä menen tänne nurkkaan laskee. Me tonne talliin! En! Olen... Talliin siitä. Mikä se on? Hienosti Kapinoiva rollaat. Noniin. Meinasin sanoa kannustava nuori. Sovitaanko vaikka silleen, että tonne alas rannalla ei mennä? Joo, ei siis vaan tää Pintan kaupunkiosa. Joo. Eihän täältä löydy vittu mitään piiloja. Hehe. Juu, ei. Miksi seuraat minua? Koska paska perse pillupornolehti. Älä muistuta mua siitä leffasta. Meni jo. Leikitkö Sikenkaa? Joo, kun me halutaan nyt leikkiä. Äläkä naura siellä. Onko toi sun ääni? Hei, mä löysinkin mulla jo piilo. Oikeesti. Joo. Noniin. Sitten mä teen vielä yhden jutun. Noin. Eli mä voin tulla? Joo. Okei. Okay. Mä vaan tiedän mistä mä... No joo. Säken kukke. Kukke on kiva. Saaravo. No Meillä hallissa hallissa mestari kuusi. Se paarasoo. Painakaa mielinen numero 6. Kun Saravo lämmä, älä tuu tielle ryhdikänä, kun myski härkä, maisto marka, pämpä ja rallaa. Ja minähän en ole opetellut sitä biisiä ulkoa. It. Saravon Pekka, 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 Pekka. Pitäisikö mä antaa joku mun hevosen nimeksi Saravo? Jos sä annat, niin mä nauran. Vois antaa oikeesti. Seuraava Velssi nimeksi. Velsseillä on jo nimet. Velseillä? Joo. Oi ei, mitkä kaikki sä ostat? Siis sen harmaa ja sitten mustan. Jaa. Harmaasta tulee makke ja mustasta peto. Ei niin. Kyllä kun mä kuuntelen tässä toisella korvalla niinku musaa, sillä mä kuulen sut kuitenkin. Mulla soi Kuuntele. Hide and Seek tässä. Kuuntele se Saravon Pekka, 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 Pekka. En kuuntele. Kuuntelen sitä, mistä puhuin sulle sitä Hide and Seek, se Lisin esittämä. Ok! Tämä selvä. Haa, siellä. Voi vittu! Olisi pitänyt peruuttaa vähän enemmän. Hei, pääseekö tää pois? No niin. Mun vuoro! Mennään laskeen. Äiti, kato, mä menen laskeen. 1, 2, 3. Voit tulla. Okay, joo. Mä huuhtelen mun kurkkua tässä samalla.
Mun kuvaryyty nyt pomppii. Kuvaryyty. Kuvaryyty. Kuvaryyty pomppii nyt ihan mihin sattuu. Sä kyllä tulet löytää mutta... Mitä kävi viime kerralla? Niin, no joo. Itse asiassa ihan hyvä, että mä sanon tolleen, niin sit pität löydämään niin nopeasti. Voi kun hänellä on syöpön aamu. Nassukka. Nassisetä, ei kun. Nassisetä. On hyvin vihainen. Nasse oli kiva. Oho. Sakke lopettaa! Aina pitäisi tehdä kaikkea kivaa, niin tää yksi on sille ei tehdä. Oho. Joo. Nasse-setä on nyt hyvin vihainen. Ja vaan Sikke-setä on kohta hyvin vihainen, jos täällä alla tapahtuu jotain muutosta. No niin. Kun Saravolemme, älä tu tielle ryhdikään, kun myski härkä Ja maistaa. takajalat näyttää ihan sairaan likaisilta. Liian obvious paikka. Ihan Vaista, liian mä en päässyt obvious. syvemmälle sinne. Jotenkin, tiedätkö, kun mä näin, tai mä muistin, että tänne pääsin, niin mä olisin, että sen on ihan pakko olla täällä, koska pintassa ei ole mitään muuta paikkaa tavallaan, mihin pääsis oikeasti Vaihetaanko piiloon. me sit jo nyt? Vaihdetaan vaan. Mennäänkö Apua. Sos! Mistähän löytyis? Mennäänkö New Hillcrestiin? Mennään vaan. Mä en tiedä, mistä mä sen repäsin, mutta mennään sinne. Mä olin ehdottomasti yhdessä vaiheessa, mutta en mä sit viittinyt. Mennään Hillcrestin kautta. Ei mennään Hillcrestin kautta. Mennään Hillcrestin kautta. Mennään Jarlon kautta. No ei sinä oikein pääse muuten. No ei niin. Tai no Southwolfin kautta pääsis. Mä rupean tällä näissä kamoissa juoksen sinne. Sä et uskalla juosta noin niin kuin noloissa kämäissä. Siis mähän en häpeä sitä ollenkaan, että mun poni näyttää tältä ja minä itse näytän myös samalta. Siis kato nyt te. Tää on niinku... Siis luulisin, että kaikki tammat kiinnostuu tämmöisestä. No Reina ainakin katto sinne. No, pasti arvaa ymmärtääkö Sakke mitään tyttöjen päälle. Ei ymmärrä. Hi there. No, terve vaan sullekin. Joku menee Morganilla siinä. Ja sinne tippuu. Ja sinnehän tippuu. Sitä oli hienon näköinen. Saiko se videolle se? Sain. Hienoa. Kun se vaan meni sinne sillä fiu. Pitää laittaa siihen joku surullinen musa. Siis nyt oikeesti kun Tiinahan nauraa tälle, kun Saken persä pyörii. Siis tää oikeesti pyörii, nyt kun mä katon. Pyöri ku karusella. Kato sitä! No sä meet mun edellä, et sä voi katsoa Saken persettä. Mä näin kyllä Reinalta ihan saman. Oikeesti siis niinku Reina, mitä sä teet sillä hännällä ja pehvallas? Saken pyörivä pyly. Apua! Oho! Pyörivä pyly. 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 Se ei oo pylly, se on pyly. Pyly pyörii. Ja samaten on pilu. Tää on mun sisko juttu. Se ei oo mun. Se huutaa aina pilu! Siis mennään me tässä tallilla. Joo. Tai siis, Mennään tuossa kaupungissa. siis joo, ei sinne kaupunkiin, koska se sinnekin eksyy. No, luuletko sä, että täällä tallilla on piiloi? On. Mut se, sit kun täällä takana on, tuolla on toi alue. Tuolla. Oota, mä tuun sinne. Tule. Tuolla takana. Niin. Joo, niin sovitaan, että sinnekin saa mennä. Okei, mut ei sinne kaupunkiin. Joo, ei. Voit mennä jo piiloon, kun mä oon täällä. Voit mennä jo piluun. No toi voisi olla mun ensimmäinen piilo, mut mä haluan pelata varmaan päällä. Mä en tiedä, olisiko te liian ennalta arvattava. Mietin nyt. Mä vähän veikkaan, että se on, ja mä olin lähdössä väärään suuntaan.
Ehkä mulle joskus tulee se suuntavaisto. Mä ainakin kovasti elättelen toiveita sen asian suhteen. Ok. Anteeksi herra, saaks tänne mennä? Ei. Anteeksi, hyvä herra. Ei sinne ei näköjään oikeasti saa mennä. Kiitos Tupe, mä olisin selvinnyt tästä ilmankin, että mä saisin tietää ton. Minkä? How to cut off your thumb. Hyi! Se suosittelee mulle tommosta, hyi. Mitä sä oot oikein kattonut, kun sun Mä en suosituksessa on mitään, tossa tommosta? nyt mainos. Dreamworks TV, how to cut off your thumb. Mitäs mä nyt saisin itteni tänne? Tälleen. Noni, saa tulla. Ok. Bella Wolfhard merkitsi sinut kuvaan. Ok. Oot sä varma, että sä oot täällä Tallin alueella plus sillä yhdellä pikkualueella? Olen Tallin ja sen pienellä alueella. Hetkonen! Sä nauroit. Kiitos tästä. Sori, mä en voinut sillä mitään. Miksi mun peli lagaa? Noniin. Okei, se nauro taas. Ahaa! Olen jumissa. Eikö se ollut Kyllä ovelaakin? sitä nimeä ei näe kaukaa, mikä on ihan hyvä juttu. Eikö se ollut ovela? Hehehe. Mä tykkään piileskellä kivissä Sä ja olet joutunut puskissa. kiven sisään. Huonoin vitsi ikin. Hoppudi, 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 hoppla. Oi, Sakke pääsi yli siitä. Oho. Mitä täällä tapahtuu? All around me are familiar faces. Mitä se siinä jatkuu? Mikä? Se biisi, mitä mä äsken lauloin. En mä ois kuullut. Ai joo. Mitä sä oikein teet, kun sä et kuuntele mua? Ootan, että sä etit mut. Mut kun mä en saanut mitään selvää siitä, mitä sä Voisin vaikka loukkaantua tästä. Jos sä et Mä kuuntele. kuulin kyllä, että sä lauloit, mut kun tiedät sä, mä en saanut siitä selvää. Lauloinko mä epäselvästi sun mielestä? Totta kai! Vasta vittu. Ui, ei sinne. Vastaako Ei. sieltä päin tuulee? Älä levitä vastatuuleen. Lady. Ui. Mä luulin, että sä löysit mut. Niin mä olin silleen, mitä? Siinä paha, missä mainitaan. Just liikuin vielä sillä hetkellä. No ei se vaikuttanut asiaan mitenkään. Mm. No ihana, kun tää on niin matalaa tässä, niin tästä voi vain juosta. Sitten kuuluu se ihana ääni siellä lon. Paitsi mulla. Kun en viitti sitä ääntä pitää. Niin ettei tapahdu kauheita. Saa tulla. Well, that was quick. Mä mietin tän piiloja valmiiksi, niin sen takia. All by myself. Mihin se hillo menee vittu? Mitä vattua sä selität? Tuolla näkyy friisiläisiä. Miten ne on hilloa? Sä et oo kattonut Laeppavikaa. Sitä uusinta videoa. No ei se oo läheskään uusin, se on aika vanha. No. Sitten voi olla, että Sun mä vaan pitää muistat, alkaa tai sit on kattoo jäänyt sitä. välistä. All around me are familiar faces. Sakari! Hei Mitä, senkin missä hä? kukkaspoika. Kukaan ei näe meitä. Ai ei. Tässä piilossa. Voi vittu! Hö. Sä oot saanut huijuttua mua samalla tekniikalla.
Ai millä muka? Sä teit tolleen siellä niinku Vinelläkin. Teinkö muka? Teit. Mitä mä tein? Sä olet heinäpaalin sisässä. En mä Vinällä ollut missään Olithan. heinäpaalissa. Missä muka? Sä olit Vinellä heinäpaalin sisässä siellä traikun takana. Eiku, ai niin joo. Mä muistin, että mä oon silloin vaan traikun takana. Piti mun kaveri sekoo. Mä vaan katsoin, kun viisutta viestejä WhatsAppissa. Tippi, tappi, pappi, nappi, kikkelis, kakkelis, mikkelis, makkelis. Okay. Mitä täällä tapahtuu? Kaikki vaan sekoo. Ihan sama jolo, tuu vaan. Oh, tilanne on sos. No en nyt tiedä. Tilipitappi, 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 tippitappi, tilipitappi. Nyt sä sanoit, että sillä on sormet suklaassa. Pitäisikö mun huolestua? Tää on niinku oikeasti hyvin pelottavaa. Mun kaikki kaverit sekoo. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Siis se biisi on niinku oikeasti niin mun elämästä. Oh, kirtä. Because the visions of play creeping. Mua ärsyttää, että tossa on niinku hevoskaupan toi kyltti, mutta se on suljettu se hevoskauppa. Äläpä koska haluan shoppailemaan. Mua häiritsee lähinnä, että se näyttää, että siinä on se kyltti, että hei, tässä on kauppa, mutta sit silleen, Moi, olen suljettu. moi, tässä on kauppa, mutta se on suljettu. Moi, moi. Arva mitä? Tuolla on bileet. Missä? Tuolla. Panu vittuun. Eiku se ei muuten mennyt noin. Sakke. Aha. Joo, ehkä mä en koita mennä uudestaan enää siitä. Mä kerran ihan suosiolla tätä vähän kauempaa. Se on hyvä, että sä ensinnäkin näet, mitä mä teen. Tosta helvetimoisesta räkätyksestä päätellen. Hei! Lisäks? Joo. No, haistapa sinä muassa paska. Haista sinä mun paska. Älä nyt karkaa! Hei! Reina, please! Jaha. Apua! Silvissi. Sä teet ison virheen, kun sä liikuit. Lol. Ronja, Täh? mä löysin tästä kirjasta meidät. No. Syödään tämä loppuun ja etsitään jotain muuta kotiin vietäväksi. Toi on niin minä. Toi on niin minä, ettei mitään rajaa. Hauska fakta, ne puhuu jäniksestä. Oh my god. Pehmeä jänis. Hei, mihin menen piiloon? Miksi? Mihin mä piiloon? Mihin? Erin Hunter on hyvä kirjoittaja, mutta se myös tappaa sen hahmoja ihan pirusti ja mua vituttaa se. Miksi meinasin? Sakke, lopeta. Toisaalta ehkä mä en syytä sitä siitä, että se kirjoittaa sarjaa, jos on villikissoja, niin ehkä ne loogisesti kuoleekin. Niin. Se on se elämän kiertokulku, on hyvin jännä juttu. Elämä. Syödään tämä ja viedään jotain muuta kotiin. Minä ja sinä villassa silleen, Jumalauta. syödään tää ja viedään jotain muut kotiin. Siis villahan on paras. Oho. Hei, joo. Mikäs kypepämmi täällä Frosteissa on taas vaihteeksi? Mä kuulin vähän juttu, että se spämmät aika usein. You don't say! Voi tulla! Puhun kyllä siis, että Skype-ryhmästä mitään. Jaa, Keitillä olisi synttärit tänään. Mutta joo, tulen. Tule. Laitoin sille onnittelut Skypen kautta. Jöhö.
Arvaa minkä biisin sä sait mun päähän taas soimaan. Seuraavan Pekka. Nope. Mikä sitten? Arvaa. Hello darkness, my old friend. Just se. Ai ei puuheinä. Just puuheinä. Uusittu. Saaravo on meillä Hallissaamassa tarjous. Se paras on. Painakaa mielenne numero 6. Ihan kun mä olisin nähnyt äsken ruskean hevosen. Se ei välttämättä ole minä. Mä rupesin kanssa miettimään, mutta... Pitäisikö mun mennä hankkia silmälasit? Eli se en ollut minä. Se vaan yritin. Tiedätkö mitä mä näin? No. Kottikärryt! Oikeesti! Mä tarvin varmaan oikeasti lasit. Nyt kuunnellaan naulua jostain. Because they vision softly creeping. Koiria. Koireja. Koissuja. Siis tiedätkö tää tunne, kun puhelimen näyttö on ihan helkkarin paskanen, mut sit niinku... Sitten niin kuin mitä? Mitä mä olin sanomassa? Mitä? Siis mun puhelimen näyttö on ihan sikalikanen. Sikalikanen. Sika syömään nyt. Ai! Sä muistanut ei tanssia kun liikaa. Joo, possalla alkaa vetää tai tiputanssi tällä sille oli tinäkitityy sekä sulla silmäpyy. Okei, sä oot taas jossain helpossa piilossa, koska mä en löydä sua. Jatka vaan. Oot se joka kulman käynyt kattoo. Kohta puolin. Mulla tulee pienet deja-vuut nyt tästä näin. Älä muistuta. Esimerkiksi se mun hieno puskapiilo silvussa. Olin puskapaskalla. Näin sut puskan juurella. Sä et ollut siis piilossa, sä olit vakakalla. Olin pyykkyykkäpaskalla. Mikä se henkinen ikä oli? 6 vuotta. 6 vuotta. Kusi. Se sanoo kusi. Mikä toi naura? Se sanoo kusi. Mä nauran tolle sun naurulle, mä Mä en edes nauranut oikeesti. No. You don't say, hei! Oot sä You don't siis say. ihan oikeesti, mikä se sun henkinen ikä oli, kun sä naurat tommosella? Ai jumala. Mä katsoin, että toi vedessä oleva kivi liikkuu. Joo, mä oon siellä veden alla piilossa, sit mä hyökkään sun jalkoihin. Joo, ja sullahan on harmaa hevonen ja... On. Säkkäys on vaihtaa väri. Se on taikaponi. My Little Pony. Se on se sateenkaariponi Joo. sukulainen. Se on mun oma My Little Pony. My little brownie, ei kun pony. Hyi. Ei. Jos vetäydyn tästä vaikka taka-alalle. Tää toimii joka kerta. Voit sä nyt jumalauta etsiä mut. Koska mä haluan tehdä tän vielä kerran. Siis etsiä sut. Arvaa mitä mä... Vattu! Yritän No, etsiä sua. niin voit sä sit yrittää pistää vaikka vähän vauhtia. Raideri pois tieltä, olet liian lihava. Lihaava. Se sanoi äsken. Sopiva. Asti lihava. Niin kuin Se on minä. muuten hyvä biisi. Hitto kun osaisi se ulkoa vieläkin. Onko sä hukkunut tonne kaivoon, kun sua ei näy täällä? No, daa. Daa. Olen. Rauha hänen sielulleen. Mulla tuli mieleen tänään kun pyörittiin Frostian kanssa, niin jonkun hevosen nimi oli Firefighter. Ja mulla tuli siitä mieleen vaan se Samin sketsi. Palomies! Palomies! Eksy myyrmäkeen. Paras kohta. Hei! Mitä? Sakke oikeesti.
Myyrmäki auttoi. Löysinä sun? Kannattaa nyt nykyään laulaa Myyrmäkeä, niin löytää sut. Lauletaan Myyrmäkeä. Eikö Myyrmäkeä? No niin, mä menen etsimään. Ronja, help! Ei voi Mä enää. tein sen taas. Ei juman kekka. Jo missä? Onneksi mä voin tehdä nää tallityöt samalla, kun mä ootan, että sä menet Oikeesti. Help! Mä kävelen täällä. tiikeripuni. Hei! Mun piti ottaa se paskalapio siitä. Laskapakio. Paskalapio. Noniin. Mulla ei mitään helvetin haju, missä sä oot sit, joten... Ahaa! Mitä? Mä pääsin pois. Ai sä oot vieläkin jumissa. No haista. Ja moi! Haistaa paskaa. Sakke ei oikein tykkää, kun sä alat patkakkaa siis sen nenä edessä. Siis tulit sä stalkkaan mua tänne. Mä oon tässä niin kauan, että sä häivyt. Siis mä harjaan hevosia täällä, mä en todellakaan tiedä, mitä Paitsi, helvettiä miksi sä mä teet. tuun tänne, kun... Niin. Et voisitko mennä nyt vaikka piiloon siitä? Koko ajan. Kun pitää etsiä joku hyvä piilo, niin mä voin kostaa. Siis, Palonmies. mä en voi putsaa pitkähihaisella paidalla hevosta. No miksi? No ei se maailma toimi silleen, että aina Eikö kolitsi... Jahnu opettanut meitä pitkähihasella harjaa hevoset? Ei se on mulla ikinä opettanut hoitaa hevosta. Kaiken on vittu itse saanut opetella alusta asti. You get the point. Joo. Kunhan nyt vähän halusin päteä. Vähän pitää päteä päivässä. Tähän pitää päteä, kun ei nää kakarat mitään ikinä ymmärrä. Haista. Miksi mä sanon haista, kun mä oon täysikäinen? No, mulle sä oot ihan täys kakarakuva. Mä oon sua 2 vuotta nuorempi, siinä ei paljon oo eroa. Se riittää. Haista. Se riittää. Kappas. Kakkaa lumella. Kakkaa luontoon, se voisi olla hyvä. No jotenpäs nyt huonoa esimerkkiä lapsille. Sä et oo taaskaan kattonut laeppavikaa, niin sä et tajunnut tota äskeistä juttua. Sä voit tulla, mä oon taas ihan kanas. Huonos piilos, mitä se laittaa. Kana perse. Sorry, I cannot hear you, I'm kana perse. Hei! Enää hetken mä approovaan nää tehtävät tässä, mä saan paljon sillinkejä. Arvaa muuten, mistä me tehtiin se ei taskuparkki, kun toi niinku kulmaparkki. No, Hankkijan pihalla tai parkkipaikalla no kivaa. on. Sä saat tulla munkaan joku päivä, sit etsii Pokemonia keskustaan. Voi jumalauta, Maria! Haistanut oikeesti. Et sä mitään omaperäisempää keksi. Ole sinä hiljaa. Mä en voi mennä niihin, mihin sä oot mennyt, kun sit sä kattoisit ne. Hei, mä en edes muista enää puolia, mä muistan vaan ne parhaimmat piilot, missä mä oon ollut. Kuten sen edellisen. Otaks meille yksi rundi? Joo. Joo. Mä haluais mennä kans, koska Joo, siis sen silleen, mä niinku, yritän. että molemmat menee vielä kerran piiloon. Joo. Vittu tästä videosta tulee pitkä, kun mä rupean editoimaan tätä. Voi, laitat sen 2 osaan. En mä laita enää mitään 2 osaan, kun mä Laiska. voin lataa yli 15 minuuttia pitkiä videoita. Et tee sitä virhettä, minkä minä tein. Se video, minkä mä laitoin siitä piiloksesta. Joo, just siitä. Mikä video? Piilosta, niin se rendas 3 tuntia. Kiva. Voi tulla. Voi tuli. Voi tuli. Margariini tuli. Kappas, eräs henkilö laittoi viestiä. Kukas tää eräs henkilö on? Ole hiljaa. Tiedät kyllä, kuka se on. Mä ajan koko yön. Niin kuin Roy Orbison. Maria, hei nyt tsemppaa. Ole hiljaa, mä yritän koko ajan. Siis mä voin nyt ihan oikeasti sanoa niin kuin käsi sydämellä, että mä en oo vaikeassa piilossa.
kuuluiset viimeiset sanat. Pointtihan oli se, että mä just sanoin, että jos et sä ole vaikeassa piilossa, niin se on niin kuin vaikea etsiä sit. Siis mulla on käsi oikeasti sydämellä. Maria, Mm. nyt ihan oikeasti. Tää mun piiloni ei ole hirveän vaikea. Ja musta tuntuu, että mä oon kattonut joka ikisen paikan, mihin pääsee. Sä et ihan oikeasti ole kattonut. Ai! En lyönyt melkein itseäni Mä tuolla voin niinku... zoomaa joka kerta, kun sä oot mennyt mun ohi. Haista nyt oikeesti, hei! Ei oo kivaa tommonen. Ei ole kivaa. Älä oikeene! Koska se Roni, tulee. mä oon mennyt tosta ohi 100 kertaa tältä puolelta, mutta sä et oo ollut siinä. Olenha. Sä et oo ollut liikkunut silloin. Ihan siis vittu, mä en ois nähnyt, että sä oot mennyt mun ohi. Ja mulla on ollut niinku pärästä käännettynä tälle puolelle koko ajan, se vitun pässi. Sinä Sit, olet sit sä syytät mua tommosista niinku... Totta kai! Ketä muuta? Sitä vittu. Sakke tulee tappaa sut. Apua! Perkele. Perkele. Nyt ala mennä siitä. Mä menen möksöttään tänne. Menen tänne nurkkaan möksöttään vittu. Nyt mä käytän enemmän aikaa siihen piiloon menemiseen, kun sä käyttää niinku... Mä käytin sun etsimiseen. Ai nyt voi tulla. Joo. Oh. Mua pelottaa. Mm-mm. Oho. Brr, hei, ei sinne, ei sinne, ei sinne, ei sinne. Pois, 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 pois. Hus, hyvä. Ei oo siellä. Vittu kun mulla soi biisejä päässä ja mua vituttaa. Joo, ehkä me ei mennä siitä. Joo, elikäs. Mä säikin, että sä löysit mut. Ei mä vaan mietin, että mistä mä lähtisin etsimään. Jaa, Ja skype. We go where no one... Sakke hei. We go where no one. Sakke hei! Se keskeyttää aina mun laulut sen takia, että se perseilee. Olen liikkunut. Tai kun ilmoittaakin, olen liikkunut. Hm. Brr, kuka sä oot? Jahas, se on joku ihme tyyppi. Mä laitoin itteni älä häiritse tilaa, koska mä en jaksa noita. Et tulee tuossa Frost-ryhmässä koko ajan, kun mä luulen sitten, että tulee joltain yksittäiseltä henkilöltä. Jos se olenkin minä, joka sinua salaa häiritsee. Niin, sähän oot siinä Frost-ryhmässä. Mm. How the hell you know? Pahoittelen. Anteeksi taas. Naisellista. Se on yliarvostettua. Siis mähän on naisellisin nainen koko maapallon päällä. Moi Maria! Haistan! Melkein! Sä kävit niinku maan alla. Jää! Apua! Ronja! Missä sä oot? Kato sen puun taakse! Mitä hittoa? Tää tärisee ihan pirusti.
Seisos mä sulla vaan paikallaan. Seisot. Oota. Otan sulle todistetta. Sä oot mulla niinku silleen killissä. Mä laitan sulle video, miten mä oon mulla. Joo. Laitan ton sitten kohta. Nyt mä yritän päästä täältä pois. Pääseekö tästä välistä? Joo, jee! Hei, älä Annat vaan pakittaa. paketa päälle. Tehdään Illuminati-kolmio. Pelluminaati, let's go naati. Pääsikö tän kontin päälle? No melkein. Kyllä mä vaan pääsin. En mäksä edes yrittää. Mä pääsin heti ekalla. Tai no voisin salee, kato sit se video voisi lopettaa niinku Mä sinne. olin just sanomassa, että... Mulla sä vaan hyppäsit se sisälle. Hieno poikaa. Nyt tuut siihen mun viereen seisoon. Käännyn siihen sun viereen. Sit vilkutetaan sille ihanasti. Ihanaa. Kauhean hiljaisuus. Hei hei. Kävikö?